40-vuotiaan viihdeväylän tarina selitettynä parissa minuutissa. Kaikki alkoi siis Orajärveltä vuonna 1975, kun 13-vuotias Kalervo päätti perustaa oman yhtyeen. Vuonna 1978 Kalervo aloitti sotilassoittajana ja lisäksi saksofonistina Tarja Ylitalon riveissä. Ja sitten 1984 Kalervo päättikin perustaa oman yrityksen ja syntyi Viihdeväylä Ky. Viihdeväylä toimi ohjelmatoimistona, joka tarjosi musiikkia myös orkesterin väliajoille. 6 levyn vaihtajalla varustettu CD-soitin vuokrattiin ja sitten niitä CD-levyjä käytiin vaihtamassa ympäri Lappia kuukausittain. No, sitten tuli 90-luvun lama ja rahaa raavittiin kasaan kolikkojukeboksien, biljardipöytien ja jopa tikkataulujen avulla. Ja sitten Kalervon puoliso Virpi aloitti firmassa. 2000-luvun alussa tuli ensimmäinen Viihdeväylän itse kehittämä taustamusiikkiohjelma Vivaldi. Vivaldi korvattiin melko nopeasti Maestrolla, jossa oli taustamusiikin lisäksi karaoke ja mainosnäytöt. Ja ai niin, jossain kohtaa firmassa aloitti Antti. Vuonna 2009 Maestron myyntiä vauhditettiin karaoke-raimon voimin ja karaoke-kappaleiden tekstiviestitilauksilla. Olli, Jussi ja Valtteri aloitti firmassa kukin vuorollaan ja sitten vuonna 2015 aukesi Helsingin toimisto. Vuonna 2016 tuli Maestro Jukebox, eli asiakkaat pääsi tilaamaan biisejä älypuhelimellaan. Uhu! Ja 2017 Maestroon tuli TV. Sanni, Matti ja Hanna aloitti firmassa kukin vuorollaan ja vuonna 2020 tuli DS. Sitten firmassa aloittikin Julianna. No, maskia ei tarvitse selittää. Vuonna 2021 tuli Livevisa, se meni myös aika nopea. Maestro Pro-nimi vaihtui Filmenttiin, jonka jälkeen firmassa aloitti Iina ja Miikka. Vuonna 2023 Viihdeväylä osti Melplay karaoke-liiketoiminnan ja Niko ja Severi saapuivat firmaan. No, sit päästäänkin tähän päivään, kun Viihdeväylä täyttää 40 vuotta. Hirveästihän tästä videosta jäi kaikkea puuttumaan, mutta lyhyenä virsi kaunis. Mutta hei, kiitos kaikki Viihdeväylän entiset ja nykyiset työntekijät, asiakkaat ja yhteistyökumppanit. Ja kiitos Kalervo.